Se on suklaarusinoita, sori. Joo, mä kuuntelen, että sä popsit jotain. Popsi. Mussutan tyytyväisenä. Popsi, popsi, rusinaa. Granaatti! Missä se on? Se valuu tän päin. Katsotaan sille molemmat menee ton nurkkaan kuolee. Pappadadapapapap. Kuule. Varo, ne ampuu seiniä läpi. Mä yritin samaa, mutta ei se oikein toiminut. Most priest, vitu, charge, kokeillaanko semmoista? Joo. Mistä vaan? Mennään seinästä läpi, ihan vaan niinku vittu huvikseen. Mennään tää toimii. Sit tuut pois ja sit painat nappia. Mä heitän sit vaikka taktisesti ton pässi okay. Sisään. Mä ku... Joku tulee. Jostain. Mä hoidan. Paina vaan. Okei. Okay. Tuleeko se vieläkin joku? Hei, me yritetään nyt niinku räjäyttää. Lakakkaa tulemasta sieltä nyt, saatana. Okei. Okay, tulee. No jumalauta. Jos se pää on samassa kohdassa kuin viimeksi, niin sit se on sun. Saatana rupee kyllästyttää. Joku me nyt saatais. Vielä tai joku. Oh for fuck's sake. Ne tulee... Odota, ois kato siitä. Mä näytän millä tänne hoidetaan. Se on niinku... Okei. Okay. Mut tuli just äskettää aivan saatanasti jotain teksteet. Ketkä on bännätty by Battle Eye. Niinku mua sit oikeesti kiinnostais, ketkä on bännätty. Tuleeko se vielä joku? Ei. Joku me nyt ei, saadaan. Ei, mä varmaan luulen, että se on tyhjä tila. Noni, räjätä seinä. Nothing happened. Okei, odotas vaan. Laitoinko sinne johon? Taktinen sisäänmeno, mutta ei niin kovin... Se on vähän niinku seksi. Suuret odotukset, mut lopullinen tulos on aika vaatimaton. Takaa tuli sieltä ovelta. Pää flässään, niin ammu sääne. No niin, anna mennä vaan. Soitono, perkeleet, kun alkaa. Tyylikästä. Tää tulla... Täällä kans. Juu, mä huomasin. Varoittaa. Joo, mä huomasin. Sieltä tuli sieltä ovelta tuli lisää porukkaa ja sieltä tuli porukkaa ja... Täältä tulee nytenkin porukkaa. Mä kuulin. Täältä tuli... Mä en ehtinyt lataa aset edes siis. Tää oli niinku näin, että mä yritin mennä ulos lataa aseen, niin ei ku tuot tuli. Ei toi oo ihan mulle. Mä oon pelannut tässä kentässä niin tota... sitä saatana pelastustehtävä. Niin tää on ihan mulkkupaikka siitä, että tuo... Tiedän. Vittu, kun näin rupeaa. Sä Lähi-Itään aiot, niin sä todella yllätyt. Paska hotelli 1/5. En mä ees naurannut. Ei päästy aulaan pidemmälle, huono asiakaspalvelu. Se oli, Markus, todella hauska, poliittisesti täysin korrekti vitsi. Nauroin, mutta en liikaa. Mä tiedän. Tule nyt sieltä sit meidän takaa. Tule nyt. Mun hiireni oli vähän... Jaa, mä tapoin ne siltikin. Palli osuma. Dickshot. It was super effective. Suklaarusina laatikkoni pohja lähestyy. Mä en just sanonut, älä! Elä! Lakkaa perkele juoksemasta siihen. Sulla... Kode valittaa kanssani, että mä oon tulilinjalle. Se on mun repertuaari. Mun kanssa oppii huomaa. Ainakin tulehallinta, jos... Granaatti jossain. Väärä kerros. Mut hyvä, kun yrititte. Ei siinä mitään. Kyllä me nyt täytyy tää saada maaliin. Ei oo niinku vaihtoehto. On se nyt vähän nolo, jos me nyt taas... Tai siis tää on meidän ensimmäinen yritys. Vittu, että mä vihaan kaappikelloi. Jumalauta. Siis se on jotain niin... Se on siis jotain niin pyhää se mun viha, mikä kohdistuu kaappi... Ja käkikellot. Miksi?
pitääks mun kertoa enempää? Mä tiedän, toi on niinku... Sit se ku klong, sit... Kato... Mummun lapsuuden kodis, Ahlasis. 500 vuotta vanha talo, sit siellä on joskus 3 yöllä se kaappikello lämmi koko ajan. Oot hikoillu, sit klong, klong. Huomiopäivä koittas joka kerta, kun se kello soi. No, tästä lapsuuden traumoista, niin mulla on sit taas Irvinin musiikki. Irvinin musiikki? Joo, teiniässä, 6 aikaa aamusta, isaukku pistä. Tän, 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 tän. Sain sulta horsman. Mä tykkään Irvinistä. No niin, selvä. Saat niin pois mun Facebook-listalta. Ammuks mä sua satana kaulaa? Sori, mä heitän granaat jos sun... Oi! Se itseasiassa tuli sieltä. Saatana, mä heitin... Varmisti vielä, että se on kuollut. Joo, se oli aika trooperi. Mä heitin sitä granaatille, mikä itse asiassa näkyy nyt tossa kilkämis. Mä heitin sitä granaatille, se vaan tuli. Mut he ei kuoltu, se oli... Se oli joku Duracell pupu, se vaan tuli ja tuli. Joo. Siihen se sit loppujen lopuksi kuolikin. Kyllä. Duracell pupu on kuollut orgasmin. Ennen se vaan meni ja meni, mutta nyt se vaan tuli ja tuli. Vanha vitsi lapsuudesta. Käynyt mieleen. Kyllä. Saatana, mä viittin. Vähän nyt os... Joo, mä viittin oikein siinä väliin tulko siellä on... No. Ahaa!